No niin, moikka kaikille. Ja heppis täällä taas. Anteeksi, kun ei ole tullut moneen päivään videoita. Tosiaan mä oon ollut nyt tosi väsynyt tuon koulun takia. Ja mulla on ollut nyt paljon muita puuhia tän joulun alla. Mä oon menossa siis riparille nyt ensi kesänä. Niin mun pitää kerätä riparimerkkejä, joten mun pitää käydä aina perjantaisin nuorten illassa, sunnuntaisin käyn kirkoissa ja kaikkea tämmöistä, niin on vähän muuta tekemistä. Ja muutenkin mä haluan viettää nyt sitten joulua vähän perheen kanssa ja kavereitten kanssa ja tälleen. Mutta nyt olisi taas tarkoitus käydä näitä teidän kysymyksiä läpi. Teitä on tullut kysymään 21 tyyppiä. Eli tässä on niinku 22 tää Liisa Latto, joka on laittanut kans. Ja mä käyn nämä kaikki kysymykset sillä läpi, että milloin niitä on tullut ja monen aikaan. Eli jos te lähetätte mulle kysymyksiä, se tarkoittaa myös sitä, että te olette tosi kärsivällisiä, ettekä ala mulle hoputtaa, että tee video, milloin teet videon. Mä oon ottanut jo monta kuukautta ja tälleen, mutta mä teen näitä silloin, kun mua itse huvittaa. Ja mun huvitus ei oikein niin kun rohkaistu sillä, että koko ajan painostetaan tekemään näitä videoita. Mutta aloitetaan vaan ihan näillä kysymyksillä. Eli Liisa Alatto kysyy multa nytten kysymyksiä. Ensimmäinen. Kuinka paljon olet? Mie on 14 vuotta, että täytän pian 15. Toinen. Minkä väriset hiukset sinulla on? Minulla on semmoset tosi tummanruskeat, eli lähes mustat hiukset. Kolmas. Mikä on sinun lempityyli? Mulla ei ole mitään omaa lempityyliä, että mä niin kun ostan vaatteet sieltä sun täältä, mutta lähinnä ostan Seppälästä tai H&M:ltä. Neljäs. Mikä on sinun lempimeikin tuotteen nimi? No, asiahan on niin, että mä en käytä hirveästi meikkiä, että silloin kun mä itse jaksan niin kun meikata, että lumenen on semmonen, mitä mä tykkään käyttää, mutta yleensä mä vaan laitan kouluun tyyli jotain ripsiväriä ja se on siinä. Tai sit mä en laita ollenkaan, koska mulla on tosi tuuheet ripset, niin ne näkyy ihan ilman ripsiväriä ja mä en oikein jaksa laittaa meikkiä, kun mä muutenkin näytän niin väsyneeltä ja kuitenkin mä hieron ne vahingossa pois. Viides eli viimeinen. Onko sinulla lemmikkejä? Kyllä on. Mulla on 2 koiraa, tyttökoira ja poikakoira. Okei, kiitos paljon sulle kysymyksistä, Liisa Latto. Kuten tavallista voi tulla kysymään, mutta niitä tulee silloin, kun mua itse huvittaa ja tälleen. Mutta joo, nähdään pian. Moi moi!